saatatte tietää. Ja tänään mä koitan hommata VLS. Koitan. Mutta en mä saa sitä mitenkään, jos ei kukaan auta. Hei, minä voisin tässä videossa kertoakin tässä alussa, mitä asioita mä vihaan Growtopiassa. Trollereita ja skämmereitä, se on sama asia periaatteessa, melkein. Sitten häkkereitä, semmoisiakin videoita, missä saa olla tankillisetkin, tai aerobiansilliset, ketkä kaikilla on joku nopeuttava juttu, koska ne voittaa sit aina. Ja rekonetit. No ihan vitun perseestä. Mä sit saatan kiroilla tässä videolla, mut se on vaan siinä kun mä kiroilen ja tästä tulee niin pitkä video kun pystyy tulla. Eli 15 miinä. Ja no taustaäänet vaan kuuluu tuolla, mä en saa niitä pois, koska ei oikein viitti mennä lopettaa videota. Sanoa, että toivottavasti ei haittaa ja siis kuvaan ensimmäistä varmaan niinku kunnollista videota, missä minun äänetkin kuuluu silleen, ettei ne vaan ne oikeesti kuuluukin. Tilatkaa, tykätkää, jos mä oon teidän mielestä hauska. Jos mä oon paska, niin mulle saa kertoa kommenteissa. Mut vinkiksi mä rakennun sit tosi nopeasti, että jos joku tässä lähellä asuva laittaa pilapostia, niin seuraavana aamuna saattaa olla nenälytys. Että joo. Tähän videoon ei tule musiikkia. Tästä eteenpäin tulee kaikki musiikit. Ja toistaiseksi pelaan kännykällä. Ei siinä muuta haittaa, mutta kun Tämä. Kun kirjoittaa. Koneella mä tuun pelaamaan heti kun mä saan oman koneen. Ja niin. Ja mä kuvaan yleensä lauantaina ja sunnuntaina ja perjantaina. Nyt on sunnuntai. Että you motherfucker gamer. Joo. Kertokaa donaatte mulle, niin voin tulla sit sinne maahan. Ja jouluna jos donaatte, niin tehdään semmoset juhlat, että sit kun saadaan 10 biglockia, niin että kun jokainen tuo lahjan, ja sitten ne dropataan semmoiseen laatikkoon, ja jokaiselle sit ihan randomilla, niin minä tai joku mun adillinen tyyppi tulee ja ottaa ne randomilla pullaa jonkun ja droppaa sille sen kaman. Ja sitten me kirjoitetaan paperille, että keneltä on mikäkin tullut, ettei ne me vahingossakaan samalle tyypille. Sen verran me katsotaan. Ja sitten vaikka semmonenkin superjulkis ei todellakaan oo, mutta ihan sama kun Dino sitä videota kattois, niin mä voisin haastatella sulle vaikka vitut. Koska CS:kämmästä minun best friendin just kun sillä oli 24 VL ja angelit. Että ei muuta. Ei pahalla Dino, mutta skämmerit on!
No, oletteko dildo? Mutta joo, kertokaa mulle miten saa vielä vaikka VL-salgimillä. Tai jos silleen on edes mahdollista. Ja miten ne velhot toimii, kun siellä jossakin maassa saattaa olla niitä legendaarvisartteja, niin miten niiltä saa kammaa. Ja miten ei tulla skämmätyksi. Niitä voitte kertoa minulle. Minut on skämmätty 12 VL ja 1 oli vissiin Dino-miehen. Tästä eteenpäin en ala dropcam. Enkä kasiin. Joo. Teen sit varmaan videon kaverin tai veljen tai isän kanssa jossakin välissä, kun jouan. Että. No niin, ja taas jatkuu. Nyt laitetaan kyllä siemeniä tulemaan, koska I like Kertokaa mulle miten saa VL-puun. Lahjoittakaa mulle jotain millä saa VL-puun tehdyksi. Lahjoittakaa mulle gemejä. Ja totta. Mä tuun ehkä kuvaamaan semmosen tyyppien kanssa kuin Nuutti King, XD LOLpoika, XD Ode, Juus 7654321, itteni ja sit Juulikissan kanssa ja ehkä jonkun random tyypin kanssa. Mä teen näistä mun videoista suunnilleen 10-15 minuuttisia. Tää on nyt vaan tämmönen info random video. Ai niin, ja tuon mä varmaan leivulin. Ei kun mun miehen kanssa kuvaamaan. Mun naapuri ja paras kaveri. Nykyään. Siis ennenhän olin se kenet minä mainitsinkin sitä VL-tapauksesta. Että Dino-miehelle vielä jälleen kerran kiitokset ihan vitusti. Jos asuisit Savitaipaleella, mä olisin hakannut sut joo. Koitan hommata itselleni VL vitun nopeasti. Ja sit mä tuun kuvaamaan myös niin, muita random pelejä. Sitten ehkä jotain elokuvia. Ja sit kaikennäköisiä stuntteja, pyörähyppyjä ja tämmösiä. Sit kuka sun Lappeenrannasta Savitaipaleella mut nähdä? What the fuck?
tää on siis mun toinen tyyppi. Toi edellinen on 8 levelillä. Tai siis toi on 8 levelillä, tää on 19. Mut kun muutama häkkeröitä, niin ne tietää tän salarit, enkä mä pysty enää vaihtamaan niitä. Tällä tyypillä ei oikein mitään muuta erikoista. Paitsi yksi asia. Tällä on ihan ihmeellisiä värejä. Ja tämä, katsokaapa tarkasti. Mulla on 0 gem. Ja nyt rekyle. Tää tuli mulla itsestään, kun mä panin 15 leveli yli. Viisi ilmasta gems. Mutta joo, eiköhän tää video ollut tässä. Heippa kaikki!